Eksyminen on kieli poistetun viisauden hampaan kolossa. Eksyminen on huijaamalla voitettu pasianssi. Eksyminen on sumusireeni. Eksyminen on merkuurinen vesi. Eksyminen on silmälasin puhdistusliinasta tehty kauluspaita. Eksyminen on äiti odottaa sinua kassalla. Eksyminen on hyllyn viimeinen pösölö. Eksyminen on toinen varoitus ihmiskunnalle. Eksyminen on riemukasta. Eksyminen on ad astra. Eksyminen on vaatteet päällä nähty uni. Eksyminen on hypnoosissa palaaminen vanhoihin vitseihin. Eksyminen on hopeavettä. Eksyminen on pyöreä puisto kaiken keskellä. Eksyminen on pyöreä hiuksissa. Eksyminen on kaksihaarainen. Eksyminen on yrttisaksilla leikatut häpykarvat. Eksyminen on sininen enkeli. Eksyminen on ääni, joka lausui nimesi katon rajasta. Eksyminen on sorkkarauta. Eksyminen on juoksuauta. Eksyminen on navigaattorin lempeä ääni vaatimassa U-käännöstä takaisin sinne, missä kaikki alkoi mennä päin helvettiä. Eksyminen on Thunderdome Megamix. Eksyminen on Blue Moon 2. Eksyminen on se hetki, kun tajuat olevasi joku toinen. Eksyminen on kellarikomerosta löytynyt lerppu. Eksyminen on Mersaltyyterissä. Eksyminen on limbo. Eksyminen on yksikseen terassilla tuhkaksi palanut savuke. Eksyminen on teessä itse lima. Eksyminen on kosmos. Eksyminen on eri suuntiin kaikkoavat askeleet kesäyössä. Eksyminen on ensilumi. Eksyminen on ensisuudelma. Eksyminen on toinen suudelma. Eksyminen on kielisuudelma. Eksyminen on valoissa vaihdettu katse. Eksyminen on kielisuudelma. Eksyminen on kaikki ne valokuvat korruptoituneilla kovalevyillä. Eksyminen on tunne.
Eksyminen on tonttuopi. Eksyminen on rukousaamiainen. Eksyminen on Cadillac Eldorado. Eksyminen on pelata itsekseen muuttuvaa labyrinttia. Eksyminen on metron lattialle valuvat sateenvarjot. Eksyminen on laika. Eksyminen on mennyt piiloon sinulta. Eksyminen on gin tonic ilman jäitä. Eksyminen on gin tonic ilman muuta. Eksyminen on giljotiini. Eksyminen on rakkauskirje pullopostissa. Eksyminen on polven leikkausarpi. Eksyminen on kevättulva. Eksyminen on yhteishakulomake. Eksyminen on tapetin alle jäänyt merkintä. Eksyminen on lemminkäinen, tai Kristus, tai Osiris. Eksyminen on jatkojen jatkojen jatkot. Eksyminen on etkojen etkojen etkot. Eksyminen on Kolumbian Andien tapakulo. Eksyminen on läpinäkyvä perhonen pakenemassa peilitalosta. Eksyminen on viraalipilvi. Eksyminen on sinä etsimässä oikeaa tietä kiinalaisen turistin valokuvassa. Eksyminen on LED-hautakynttilä. Eksyminen on meren pohjaan pirstoutunut sampo. Eksyminen on heureka, chakra, uunimakkara. Eksyminen on aivokummittelua. Eksyminen on kolme Itämaan tietäjää Pokestopilla. Eksyminen on eurojuusto. Eksyminen on bengali. Eksyminen on valinnut sinut. Eksyminen on 10 levyn CD-soitin. Eksyminen on Eurojackpot voitolla ostettu mango meloni jäätelö. Eksyminen on 2 desiä viskiä ja revolveri autiolla saarella.
Eksyminen on Microsoft Encarta. Eksyminen on se hetki, kun olet yksin vaatimassa joulupukin poroja kerrostalon pialla. Eksyminen on äärimmäisen uhanalainen. Eksyminen on ollut täällä jo EKR. Eksyminen on tehty nykyään vaikeaksi. Eksyminen on pimeän ajon kurssi, astraalilohikäärme. Eksyminen on herääminen omaan pieruun. Eksyminen on kunnallistekniikka. Eksyminen on kartta päänahassa. Eksyminen on enneagrammi. Eksyminen on variseva katuvalo. Eksyminen on ovi kalliossa. Eksyminen on löytänyt sinut. Eksyminen on osa vaellusta. Eksyminen on yöperhonen laskeutumassa Ronaldon kasvoille. Eksyminen on Emmanuelle. Eksyminen on tyhjä käytetty kondomi. Eksyminen on sukupolviromaani. Eksyminen on valparaisu. Eksyminen on pullon avaajana käytetty kakkosnelonen. Eksyminen on tekohengitysvento vieraalle. Eksyminen on haastavaa. Eksyminen on palkitsevaa. Eksyminen on quattuor de kiljona. Eksyminen on 2 tonnia painava talon seinä kaatumassa ilmeettömän Buster Keatonin päälle. Eksyminen on kaiken selittävä F-koodi. Eksyminen on hiljenevässä urheilutalossa otsaan napsauttava squash-pallo. Eksyminen on 2 sekunnin video. Eksyminen on ehdotus. Eksyminen on 4. tie. Eksyminen on lottokupongin toiselle puolelle kirjoitettu puhelinnumero. Eksyminen on rahaa. Eksyminen on valta.
kertaa. Eksyminen on aikaa. Eksyminen on puhelinta, se ei ole varmuus kopioitu 4 kuukauteen. Eksyminen on alkuräjähdys. Eksyminen on kyklooppi kurkistamassa kaleidoskooppiin. Eksyminen on nunnia ja konnia kakkonen. Eksyminen on jotakin, mitä pidit aluksi itsestään selvänä. Eksyminen on vararengas. Eksyminen on pelastusrengas. Eksyminen on luokkakokous. Eksyminen on vasemman käden nahkahansikas. Eksyminen on eräänlainen fluiduumi. Eksyminen on leipäkone. Eksyminen on yön syönyt aurajoki. Eksyminen on aamuairistolla. Eksyminen on vihjaus. Eksyminen on tämä artikkeli on tynkä. Eksyminen on löytämisen tärkein lähde. Eksyminen on vieraana tuttu katse metrossa. Eksyminen on sydänosasto. Eksyminen on galleria sulkemisajan jälkeen. Eksyminen on suudelma otsalle. Eksyminen on yö Ruotsin laivalla. Eksyminen on yö pallomeressä. Eksyminen on palkkamurhaaja. Eksyminen on Living La Vida Loca. Eksyminen on Bone Sleepy. Eksyminen on kaikki ne ylivalottuneet kuvat, joissa tiettävästi kuitenkin hymyilet. Eksyminen on huoltoaseman vessakoppiin unohtunut muistitikku. Eksyminen on unikoulu. Eksyminen on salmiakin muotoinen ikkuna. Eksyminen on valomainoksen sammunut kirjain. Eksyminen on hummusta. Eksyminen on huomista. Eksyminen on palava muurahaispesä. Eksyminen on aurajuusto kebabrulla ananaksella. Eksyminen on muuttolinnut. Eksyminen on Hitchcockin linnut. Eksyminen on chiliä limakalvolla. Eksyminen on Lapinlahden linnut.
Eksyminen on sumu, selitys. Eksyminen on hökötys. Eksyminen on miimikko tupakkatauolla. Eksyminen on mörkön antalissa. Eksyminen on torverkko. Eksyminen on vahinkolaukaus. Eksyminen on hätäraketti. Eksyminen on vaniljatangon kilohinta. Eksyminen on extreme-laji. Eksyminen on tetaharjoittelu. Eksyminen on syöttötuoliin nukahtanut lapsi. Eksyminen on mahdollista myös simulaatiossa. Eksyminen on Nikola Tesla kuuntelemassa lapsena kärpäsen laskeutumista pöydälle. Eksyminen on Abraxas. Eksyminen on salakaduula, metsikaduula, pipeti papeti puu. Eksyminen on harha. Eksyminen on kurkiairankaa. Eksyminen on keskiaika. Eksyminen on self-help-opas Alelaarissa. Eksyminen on Alan Turing haukkaamassa omenaa. Eksyminen on varpailla kävelemistä. Eksyminen on sana. Eksyminen on yöllinen matka pyörän tarakalla. Eksyminen on hyppytorni. Eksyminen on korviin asumaan jäänyt tuuli. Eksyminen on henkeä pidättelevät valot altaan pohjalla. Eksyminen on yliajettu liikennemerkki. Eksyminen on tehokas placebo-lääke. Eksyminen on mahdollista kuntopyörälläkin. Eksyminen on vartti. Eksyminen on laiturijatkot. Eksyminen on väärä numero. Eksyminen on hätänumero. Eksyminen on vuorisaarna. Eksyminen on suudelma pimeässä rappukäytävässä valokatkaisijan oranssissa valossa. Eksyminen on yön jäljiltä puutunut käsi. Eksyminen on ero. Eksyminen on pelastus. Eksyminen on tohuwabohu.
Eksyminen on joku, jolle sanoit jo hyvästi. Eksyminen on hän, jonka silmiin eksyit metrossa. Eksyminen on vapautta. Eksyminen on vapautta.